Jaha. Joo. Kun siitä mun lämmitysjärjestelmän vaihtamisesta nyt ei tullut sitten mitään. Kaksi jeppeä lupas laskia ja tulla käymään näyttämään kustannusarviota, mitä se muutto vai maksaisi. Ei ole jätkiä sen koommin näkynyt. No ei se mitään. Eipä mua nyt oikein tällä hetkellä kiinnosta tuo vaihto, eli mennään tuolla vanhalla stokerilla niin kuin ennenkin. Niin mun ahdisti kumminkin ostamaan tällaisen systeemin, mikä on täällä paketissa. Näkyy jo kyllä tästä laatikosta päälle. Tässä on vuodesta 1986 ollut tuo hakkeenpölyn kanssa tekemisissä, niin nyt se vähän ei ole kauhean hyvä. Täältä tulisi sellainen apuväline siihen juttuun. Elikkä ensimmäinen löytyy tällainen muuntaja. Se löytyy joku tällainen. Joku huppusysteemi. Tiedänkin mikä se on. Sitten löytyy suodattimia. Sitten löytyy jotakin tällaisia tuuppia. Sitten löytyy sen verkkojorun laturin toinen pää. Tällaisia kiinnitystouhuja. Sitten löytyy tällaisia esisuodattimia. Sitten löytyy tällainen hyvä. Sitten löytyy tällainen moottoriosa. Käyttöökirja. Joku puhdistusliina. Mitä täältä löytyy? Ruhleena. En tiedä mikä oli tikon nimi, mutta tuntuu, että on helpompi jalkaa täältä pohjaa. Niin, se oli tarkoitettukin. Kaksipuolinen laa. Täältäkin löytyy noin puhdistusliina. Käyttökirja. Niin, täällä on toinen aparaatti. Täällä toisella puolella ja toinen toisella puolella. Aika jännä. Nyt se lähti. Sitten täällä on tällainen hirveän näköinen tekevä, mikä laitetaan päälle. Ja vettä.
Elikkä tämä oli Sandströmin moottoroitu hengitys. Ja tämä nyt sitten laitetaan päähän. Tällä lailla sitä sitten lähdetään. Tämähän tuntuu aivan näppärältä päähän ja näkymältä. Tässä tosiaan nytkään ei ole hirveän hyvässä niin työvideessä. Ilmeisesti joku saattaa olla joku kielipirauhasen tulehdus ja sitten koko ajan on sellainen pääkipiä flussainen ollut, vaikka ei kuumetta olekaan ja tutkimukset jatkuu ja kaikki tämä hakkeenpöly ja kaikki mitä joutuu tuolla ulkotiloissa tekemään, niin kaikki se heikentää niin kuin voimia. Elikkä eipä ole paljon ollut pikkumassikkaan remonttia tekemään kuin hyvä, kun piti näitä tupahommia tehdä ja kaikki pakolliset. Tämä nyt sitten vähän helppaa sitä olua, kun ei tarvitse sen hakkeenpölyä ei sitten lisää rasita ittiä. Ja muutenkin ne on aika muista pölyä, kun jos se menee keuhkoihin. Mulla on ollut sellainen kumminen puolinaamari, niin se on aika hyvä, mutta jospa tämä nyt olisi sitten vielä parempi. Ja näitähän olisi ollut yksi sellainen, mikä olisi maksanut 500 €, ja siinä olisi niin kuin tässä kypärässä olisi se moottori ja suorattimet ja kaikki olisi tässä kypärässä. Ja se olisi maksanut 500 € päälle. Ja, mutta siihen ei saa niin kuin, no kyllähän se varmaan olisi ollut aivan hyvä sekin, mutta sitten mulla oli vähän sellainen käsitys, että kuinka varmasti niitä suorattimia sitten saa jatkossa ostettua. No, tämä Sandström on ruotsalainen juttu ja näyttäisi ainakin, että tämä suoratin on ihan samanlainen suoratin, mitä näissä on näissä naamarissa. Eli näitä löytyy sitten niin kuin vähän joka paikasta. Sitten tähän saa vielä kaasusuorattimetkin. Ja sitten nämä nyt on, mä luulen, että nämä on tehokkaimmat, isommat. Ja sitten kun siihen saa laittaa vielä aina tämän esisuorattimen, mikä ottaa sen kaikista suurimmat moskat ennen suoratinta, niin mä uskoisin, että tämä on pidemmän päälle parempi ratkaisu kuin se halpa malli olisi ollut. Ja tätä on niin kuin vähän ollut joka kaupassa myynnissä, mutta sitä toista mä löytänyt kuin tuosta yhdestä kaupasta, jotta sitten jos siinä jotakin tapahtuu siinä systeemissä, ne on hyvin äkkiä, että niitä pitääkin tilata jostakin kaukaa netistä, että niitä ei niitä asioita saa. Mutta tällainen pieni homma nyt tuli. Ja tämä oli nyt sitten alta tonnin kumminkin oli tämä koko systeemi. Että aika monessa paikassa oli 1100 ja 1100 ja 1300 ja IKHL näytti olevan melkein 1400 tämä sama tavara. Elikkä mielestäni tämä oli sellainen sopiva. Pitää nyt katsoa, kuinka tämä toimii ja laittaa ensiksi tuosta akkulatauksiin. Se akku löytyy varmaan täältä. Tämä lasiina on asennettu paikalle. Täältä edetään tämä täältä vedetään tämä
Ja itse sitten tuota painetaan tuosta. Tuosta. Mutta nyt tänne tulla ylipainot tänne kypärään ja vesiin. Asia on järjestyksessä. Tuosta saa pistää nopeammalle. Vähemmalle. Sitten se sammuu kokonaan. Semmoinen tapaus oli tämä.